No niin, hyvää päivää meikän ihanaat katselijat. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa taas teille huonoista tavoista. Ja tää tapa on kyllä niin vitun yleinen, että melkein vois sanoa, että tää on epidemia. Ja me tietenkin puhutaan television katselemisesta. Ja jumalauta mä sanon, että jos sä et saatana kohta heitä sitä vitu televisiota ulos sun saatana himasta, niin susta tulee samanlainen vitu aivoton saatana kloonilamma